No niin. Hei, oikein lämpimästi tervetuloa kevään viimeiselle hiilineutraaleja tekoja luentosarjan luennolle. Tämä on ihan mahtavaa, että teitä on täällä näin paljon ja meillä on nyt semmoinen positiivinen ongelma, kun mehän ollaan näiden esitysten jälkeen tarjottu sitten tässä aina virvokkeita, mutta nyt on tullut niin paljon väkeä paikalle, että Mimmin piti lähteä hakemaan vähän lisää täydennystä tuosta kaupasta, mutta mä sanoinkin, että tämä on vaan positiivinen ongelma. Tämä on ihanaa, että aihe kiinnostaa näin paljon ja täällä on tosi eri-ikäisiä ihmisiä, mikä on myös kiva juttu. Ja mä oon tosiaan Jannika Brander ja olen toimittaja ja mun roolini näissä tilaisuuksissa on tämä hostaaminen, eli valvon vähän, että pysytään aikataulussa ja muutenkin katon, että tässä niin kun rytmi ja käsikirjoitus kulkee suurin piirtein niin kuin pitääkin. Ja tänään meillä on aiheena harrastukset, vapaa-aika, lähielämykset ja mietitään sitä, että miten me voidaan liikkua ja saada elämyksiä myös hiilineutraalisti, luontoystävällisesti niin, että ei aina täydy lähteä johonkin kaukomaille maapallon toiselle puolelle, vaan me voidaan löytää tosi upeita elämyksiä myös ihan tästä Tampereelta ja Pirkanmaalta meidän lähiympäristöstä. Ja aiheesta on tänään puhumassa ensin ekokumppaneiden Olli Vakkala ja sen jälkeen meillä on täällä retkeilytubettaja ja seikkailija Ali Leiniö. Ja meillä on semmoinen aikataulu, että 5-6 Olli ja Ali saa tässä kertoa nämä omat esityksensä. Ja sitten 6 aikoihin loppuu tämä striimi, tämä luento-osuus striimataan Tampereen työväenopiston YouTube-kanavalle. Ja sen jälkeen kun striimi loppuu, niin sitten voidaan huokasta hengityksestä, kun ei kamera enää päällä, voidaan olla rennosti ja nautiskella sitten. Mehua on tällä kertaa tarjolla. Kahvia ei valitettavasti saada, mutta saamme mustikkamehua ja pullaa. Ja voidaan sitten Ollilta ja Alilta vielä enemmän esittää kysymyksiä ja jakaa vinkkejä ja muutenkin keskustella aiheesta. Mutta hei, pidemmittä puheitta minä annan ensin Ollille vuoron. Ole hyvä. Kiitos Janika, ja kuuluuko myös tästä ääni ilmeisesti hyvin ja toivon mukaan myös sinne kameran toiselle puolelle kaikille moi. Eli Olli Vakkala, terve. Edustan toimijaa nimeltä Ekokumppanit ja olen tänään täällä tällä ehkä keikoillaan yleensä aina lämpäribändi ja pääesiintyjä, niin mä pyrin myös jättämään Alille tänään paljon tilaa siitä, että te saatte kysellä ja kuulla hänen seikkailuistaan ja keskustella, mutta mä haluan tuoda tässä, kun Tampereella ollaan ja moni meistä ja teistä on varmaan tästä lähiseudulta saapunut, niin niitä mahdollisuuksia, mitä tässä viime vuosina ja tänä vuosina ja tulevaisuudessa pyritään täällä kaupungissa ja kaupungin toimijoiden kesken tarjoamaan niitä mahdollisuuksia, miten päästä elämyksien äärelle, retkeilemään, pyöräilemään, nauttimaan, juuri kuten Janika tuossa hostasi käyntiin, niin sellaisella kevyellä mallilla asioita. Hypätään ratsaille niin sanotusti, eli ensin ekokumppaneista vaan muutama sana, eli ekokumppanit on tällainen paikallinen voittoa tavoittelematon toimija. Olemme julkisesti omistettu Tampereen kaupungin jätehuollon ja sähkölaitoksen omistama yhtiö ja toimimme kestävän tulevaisuuden puolesta. Ja niin liikkuminen, luontohyvinvointi, energia ja kiertotalous ovat muun muassa meidän semmoista aihepiiriä, minkä parissa toimimme, ja itse siellä on nyt 10 vuotta vastannut tästä luontoliikkuminen ja lähimatkailu- ja retkeilypuolen asioista yhdessä kollegoideni kanssa. Ja lähtökohtana se, että pyrittäisiin tuomaan juurikin sillä ohjatusti ja vähän eri lailla konseptoiden näitä meidän jo valmiiksi upeita juttuja entistä lähemmäs kaikkia asukkaita ja täällä vierailevia ihmisiä. Mä vähän olen koittanut jakaa tämän puheenvuoroni 2 teemaan juuri mahdollisuuksien kautta, ja Ali varmaan sitten lähtee niihin seikkailuihin omassa puheenvuorossaan ja hypätään vaikka tuon retkeilyn kautta kohta liikkeelle, mutta haluan ennen sitä kertoa, että viime vuonna myös oltiin toteuttamassa yhdessä Visit Tampereen ja Tampereen kaupungin ja kanssa ensimmäistä kertaa tällaista strategista järvi- ja luontomatkailun tiekarttaa tänne alueelle, joka ohjaa päätöksentekoa niin poliittisesti kuin konkreettisesti, jossa nimenomaan lähdettäisiin siitä, että mitä kaikkea täällä meillä on,
mitä kehitetään, mitä tarvitaan, mitä asukkaat kaipaa ja että meillä olisi aina vaan enemmän niitä mahdollisuuksia kotiovesta lähteä seikkailuille. Siinä myös pieni kuva siihen liittyen samaisesta tiekartasta. Tamperehan meillä on täällä se isoin paikka ja se siellä kartassa näkyy siellä keskellä, niin kuin ehkä moni huomaa, mutta ne mahdollisuudethan on meillä tässä niin kuin tosi laajasti. Niitä nyt ei näe sieltä kauhean hyvin, mutta omassa puheenvuorossa kohta sukellan ehkä noihin mahdollisuuksiin paremmin. Lähinnä ajatuksena, että meillä on aika iso alue tässä täynnä upeita juttuja ja sitten Tampere keskeisenä paikkana, missä meillä on paljon asukkaita ja miten me saadaan se linkki sinne luontoon myös kestävästi luotua, niitä mahdollisuuksia, miten pääsee kokemaan niitä paikkoja ilman autoa, pyörällä, kävellen, joukkoliikenteellä, laivoilla tai sitten vaikka niillä autoilla, mutta mitä kannattaa tehdä tässä lähiseuduilla. Jees. Ja jos retkeilyn kautta lähdetään liikkeelle, niin vähän pohjustuksena, että tuossa meillä on täällä Tampereen kaupungilla tietysti aina ollut upeita luontoalueita lähellä jo ihan tässä kaupunkialueella ja sitten kun mennään pieniä vyöhykkeitä tuonne kauemmas, niin aina vaan enemmän ja laajemmin, mutta sellaista retkeilyhän on sellainen asia, mikä aika usein menee vähän ehkä semmoiseen tiettyyn välitilaan, kun mietitään taas sitä kehitystoimintaa, että onko se liikuntapalvelua vai onko se ympäristönsuojelua vai onko se mitä se on ja miten sitä ohjataan sillai strategisesti, niin noin 10 vuotta sitten, kun tilanne oli sellainen, että meillä on ollut luontopolkuja aina, mutta sitten meillä ei ollut esimerkiksi virallisia tulipaikkoja Tampereen kaupungilla muuta kuin 1-2 kappaletta vielä 10 vuotta sitten. Nyt tilanne on tällä hetkellä suunnilleen ton näköinen sanoina ja lukuina, en kaikkea siitä toista, mutta mahdollisuuksia on ollut kiva huomata, että ne on laajentunut ja meillä täällä Tampereella ja lähiseudulla on panostettu näihin asioihin viime vuosina huomattavasti enemmän. 27 virallista nuotiopaikkaa löytyy jo meidän kaupunkialueelta ja nyt uusimpana esimerkkinä Hervantajärven retkeilyalue, johon tuosta voi kurvata ratikalla aika mukavasti suoraan oikeastaan portille, niin olet jo seikkailujen äärellä. Ja nyt Hervantajärvelle juuri valmistumassa oleva mielenreitti on yksi sellainen nosto, minkä haluan nostaa myös, missä on ajatuksena se, että kuinka luonto tuo meille sitä psyykkistä hyvinvointia ja miten sen reitin varrella pystyy ihminen tutustumaan siihen, että mitä se luonto meihin vaikuttaa ja miten se voi tuoda meidän mielelle sitä hyvää oloa. Mutta sitä kannattaa seurata, se on tässä juurikin valmisteilla. Löytyy ensimmäinen virallinen maastopyöräilyreitti jo kaupista, viime vuonna valmistunut. Totta kai ihmiset on pyöräilleet maastossa ikiaikoja, mutta nyt on myös virallinen opastettu maastopyöräreitti kaupissa. On saatu sinne viime vuoden lopulla valmiiksi ja niin sanottu ensimmäinen pullantuoksuinen vuosi kesäkautena on nyt sitten tuleva, joka tästä kevään alta paljastuu, niin nähdään myös se, että kuinka moni löytää vaikka esimerkiksi maastopyöräilyn tässä hyvin lähellä. Se on sellainen reitti, mihin sitten on mahdollista tulla erittäin laajat pyöräilysegmentit. Melontareiteistä ehkä nostan vielä sellaisen, että myös Pyhäjärvellä ja Näsijärvellä on nyt viime vuosina panostettu siihen, että löytyy omin lihasvoimin vesillä liikkumiseen ihan uudella tavalla paikkoja, niin tulipaikkoja kuin kanootin nosto- ja laskupaikkoja eri puolilla järveä läheisesti pääsee kaupungilta lähtemään, että ei ole tuo selillä niin sanotusti, vaan ihan tässä Pyhäjärven puolella hyvin lähellä ja Näsijärven rannoilla sitten tuossa pohjoispuolella myös. Ja jos kävijämääriä mietitte, sanon sen verran niistä, että tietysti puuhuoltohan toteutetaan joka puolella näillä virallisilla tulipaikoilla ja selvät laskentakaavat on yhdessä Metsähallituskin on luonut vuosien varrella kansallispuistoissa, että kuinka paljon sitä puuta kuluu, paljonko silloin ihmisiä yleensä siellä tulipaikalla on ja niillä keskiarvoilla me pystytään laskemaan, että paljonko meidän nuotiopaikoilla vuosittain käy ihmisiä, kun me täydennetään niitä vuosittain. Ja sitten muutamilla paikoilla on myös kameraseurantaa autoille, jotta me nähdään sitä autoliikennettä, että kuinka paljon tulee bussia tai pyöräilijää tai henkilöautoa, niin niistä pystytään laskemaan kävijämäärää ja on upeata nähdä, että tamperelaiset käyttää näitä palveluita paljon nykyään.
No mistä, jos nämä on uusia juttuja, monille tämä voi olla ihan tuttua, ja ihmettelen, että mitä tämä kaveri tänne löpisee tämmöisiä ihan perusasioita, mutta jos nämä ei ole ollut perusasioita, vaan on vähän uusiakin juttuja, niin sitten tulee kysymys, että no mistäs näitä löytää, miten mä tiedän, että mitä kaikkea on muutakin kuin se, missä mä oon ehkä aikaisemmin tottunut käymään, niin outdoorstampere.fi kannattaa itselle laittaa kirjanmerkkeihin ja korvan taakse ja muistiin ja paperille. Sinne on koitettu koota nyt kaikkia meidän retkeilyn ja tämmöisen luontoelämysten asioita kootusti, niin retkeilyalueet, nuotiopaikat, melontareitit, juuri ne asiat, mitä tuossa äskeisellä slaidilla olikin esillä. Eli kannattaa tämä laittaa ylös. Sieltä löytyy tällainen tuotekorttityyppisesti asioita, eli kaikkiin eri asioihin pystyy tutustumaan. Totta kai retkietiketistä on hyvä lähteä liikkeelle, että kuinka siellä luonnossa ylipäänsä on hyvä olla, mutta sitten sieltä löytyy kaikki eriytettynä, on kartat, on muut vastaavat sit sieltä ladattavissa itselle ihan PDF-muodossa ja näin. Lisäksi sivustolta löytyy ihan interaktiivinen kartta, ehkä vähän sekava näkymä nyt, kun se on tällaisena pysäytyskuvana vaan, mutta sieltä teistä katsoen oikeassa laidassa, kun näkyy tuommoisia nappuloita, niin sieltä on mahdollista sitten, kun tuonne sivustolle menee, niin etsiä niitä omia kiinnostuksen kohteita, on ne sitten tulipaikkoja, pyöräilyreittejä, retkeilualueita, muita vastaavia, niin kartta näyttää sitten juuri niitä asioita, mitä haluaa sillä hetkellä etsiä, jolloin se vähän selkeytyy myös se kuva sitä kautta, mutta löytyy samaiselta sivustolta tämä. Siinä ei ole ainoastaan Tampereen kohteita, vaan siinä on myös Tampereen kaupunkiseudun kohteita sitten samassa kartassa. Ja tämä kehittyy koko ajan, eli jos sieltä nyt jotain puuttuu ja muuta, niin voi laittaa myös viestiä asiasta, mutta me myös koko ajan kerätään sinne lisää asioita tarjolla. Katon samalla vähän kelloa, että mä pidän puheeni, kun mä sanoin, että mä jätän hyvin aikaa tuolle päätähdelle. Sitten hypätään tuonne kaksipyöräisen tai joskus enemmänkin pyöriä saattaa kyseisessä kulkuneuvossa olla, mutta pyörämatkailu ja pyöräilyn äärelle ehkä vähän pois sieltä metsästä ja retkeilystä. Sekin on asia, missä on koitettu kauheasti viime vuosina viedä asioita eteenpäin täällä alueella, ja ehkä sellainen pääasia siihen liittyen on tuollainen kuin järvien reitit, ja siinä on toinen sivusto, mikä kannattaa kirjoittaa nyt ehdottomasti ylös, jos pyöräily ja pyörämatkailu ja lähimatkailu kiinnostaa, järvienreitit.fi, Lake Trails, ja siinä on se ajatus, että nämä meidän upeat järvialueet tästä ympäriltä on haluttu tuotteistaa vanhalla uudella, kuinka se haluaakaan miettiä, mutta vähän sellaisella niin kuin kuitenkin uudenlaisella tavalla, että ne järvet on se juttu, koska ne on niitä upeuksia täällä meillä on niitä eri kokoisia ja erinäköisiä, mutta on pyritty tähän meidän ympärillä olevien järvien ympärille tuomaan sitä, että reititetään ne pyöräilyreitistöksi mahdollisimman hyvin niin, että ne on turvallisia, kauniita, esteettisiä ja kokoisi yhteen niitä palveluita, joita meiltä täältä löytyy niiden reittien varrelta. Meillä on tuo lähikunnat ja Teiskon maaseutu, maalaismaisemat ja 10 muut alueet täynnä upeita paikkoja, joista ei välttämättä aina tiedä eikä muistakaan, niin tämän sivuston kautta on haluttu koota niitä kaikkia yhteen. Ja toki niitä voi nauttia ihan ilmankin sitä pyörää, eli koottu myös sitä järvimaailmaa niin, että sinne voi matkailla ihan monella muullakin tavalla. Mutta konsepti kulkee niin, että tosiaan on reititetty järviä, kohta näytän lisää, mutta sitten myös näitä laivapalveluita, joita meidän järvillä kulkee, niin ne on mukana tässä kokonaisuudessa. Eli esimerkkinä Tarjanne höyrylaivaa voi ostaa Hopealinjojen verkkosivuilta Bike and Boat-lipun, saat pyörän ja itsesi laivaa ja voit seilata osan matkaa höyrylaivalla ja hypätä pyöräsi kanssa pois ja jatkaa pyörällä taas matkaa. Pyhärven puolella kulkee laivoja. Roineelle tulee nyt 2 uutta laivayrittäjää kesäksi. Tiedoksi samalla kulkee Valkeakoski-Pälkäne Orivesi akselilla, Kangasala-akselilla ja tervetuloa toivottavat pyöriä ja tulevat mukaan tähän samaan kokonaisuuteen. On lyhyempiä reittejä, pidempiä reittejä, on perheen pienimmillekin mahdollistuvia reittejä ja sitten on niitä pitkiä monien satojen reittejä myös, jos haluaa viettää sitten useampia öitä matkaillen reitin varrella. Pikkasen siitä lisää. Näytän tätä kuvaa sen takia, että siinä näkyy tuollainen pyhä kyltti tuossa liikennemerkin alapuolella. Eli
Pyhäjärven ja Näsjärven reitistöt on opastettu, mutta kesken prosessin meidän valtion tieliikennelainsäädäntö muuttui 2000, tai muutama vuosi sitten, jolloin tämä opasten mallinnus vanheni kerralla. Ne on nyt siellä ok, mutta me haetaan just uusia lupia taas uudenlaiselle tavalle, miten se meidän valtion säännöstön mukaan pitää mennä, jolloin lisäreitit opastetaan nyt sitten sillä uudella tavalla, että pitää vähän muutama askel otetaan taaksepäin ja sitten mennään taas eteenpäin. Mutta osa reiteistä on jo maastomerkitty ja osa tullaan maastomerkitsemään. Sivusto näyttää tältä. Etusivu järvien reitit ja sellaiselle kun löytää, tämä on itse asiassa uuden verkkosivuston pääkuva, joka julkaistaan ihan muutaman viikon sisään jo tiedoksi. Sinne tulee rakenteet vähän muuttuu ja vielä paranee entisestään, joten älkää ihmetelkö, jos nyt ei aukea just tämän näköinen, mutta aika samannäköinen aukeaa. Ja puhettani todentaakseni niin asia menee suunnilleen niin, että siinä on eri reittituotteita, jokaisella on vähän omia teemoja, niin kuin tunnemme. Monille nämä on tuttuja järviä tästä ympäriltä. Tiedämme, että toiset on kallioisia, puhtaita, isoja järviä, toiset on pienempiä ja toisenlaisia, ja toisten ympärillä on kulttuuria ja kartanoita, ja toisten ympärillä ehkä enemmän sitä villiä luontoa ja kansallispuistoja, niin haluttu tuotteistaa niitä myös sen mukaan, kuinka ja minkälaisia ne ympäristöt on sille pyöräilijälle ja matkailijalle. Myös siltä sivustolta löytyy karttapalvelu. Kaikki palvelut kartalla löytyy, suklaatilat, viinitilat, laavut, tulipaikat, uimarannat, saunat, muut vastaavat, ja samalla lailla pystyy sieltä sitten katseleen, että mikä itseä kiinnostaa milläkin reitillä, ja reitit pystyy lataamaan sitten myös digitaaliseen välineistöön, jos käyttää Garminia tai Sporttrackeria tai tämän tyylisiä laitteistoja, niin myös sitten itselle sinne puhelimeen tai laitteeseen. Valitettavan iloinen uutinen on se, että meidän paperikartat on ollut nämä viime vuodet, kun tätä on tehty, niin suosittuja, että painokset on mennyt aina loppuun. Mulla on tuossa, en sano montako, että repiin niin nyt siitä, mutta muutamia karttoja, mutta uudet tulevat painosta perjantaina, uudet 1000 määrät, ja ne on heti jaossa esimerkiksi kotimaan matkailumessuilla, jotka on nyt lauantaina tuossa Pirkkahallilla, niin 13 kunnan pisteiltä löytyy sitten niitä karttoja. Jos painotalo vaan onnistuu painamaan ne nyt perjantaihin mennessä meille, niin ne löytyy sieltä. Ja sitten niitä jaetaan palvelupisteillä tuossa Tampereen Frenkelillä, ja myös meidän verkkosivujen kautta pystyy niitä tilaamaan kotiin. Mutta paperikartat löytyy myös näistä asioista. No mä vähän jo mainitsin noista saunoista ja laivoista, mutta haluttu tuoda just sitä, että pyörä- ja laivamatkailu, yhdistäviä paketteja, ja sitten kun sauna pääkaupungissa olemme, niin myös sitä, että mitä kaikkia yleisiä saunoja meiltä löytyy myös tuolta maaseudulta ja joka paikasta, että jos haluaa semmoisella saunateemalla seikkailla, niin olisi sekin tieto jossakin, että mitä kaikkia saunamahdollisuuksia meiltä löytyy. Sivustolta löytyy myös matkavinkkejä eri tavalla, jos haluaa valmiiksi pureskeltuja juttuja teemalla suklaata, viiniä tai sitten lapsiperheen kanssa tai sähköpyöräillen tai muuta. On koottu myös meidän Akseli Kallelan ja Emil Wikströmin ja monet muut tarinat, jotka ovat seikkailleet noilla maisemilla ja maalailleet taulunsa tai kirjoittaneet runojansa juurikin samoissa maisemissa, missä ne reitit kulkee, niin haluttu koota niitä tarinoita myös yhteiseksi tämmöiseksi kokonaisuudeksi näille reitistöjen varteen, jotta pystyy myös niiden tarinoiden kuljettamana tutustumaan, että mistäs nämä tunnetut maalaukset tai tarinat tai Kalevalan yksi esipainoksistahan löytyy Laukon kartanosta esimerkiksi vielä nykypäivänäkin ja näin. Suu kuivuu, mutta ei anneta se haitata. Viimeisenä, mutta ei lainkaan vähäisempänä omassa puheenvuorossani haluan nostaa vähän tätä kaikkea yhdistävän asian ja varsinkin päivän teemaan liittyvän asian, kun on se hiilineutraaleja tekoja ja kuinka sinne elämyksiin pääsee sillai kestävästi. Viime vuonna, tai itse asiassa jo vähän aikaisemminkin, mutta sillä ehkä näkyvämmin viime vuonna pilotoitiin yhdessä Metsähallituksen ja Visit Tampereen ja Tampereen yliopiston ja kumppaneiden kanssa tällaista Outdoor Express-mallia, missä Tampereen keskustasta kulkee suorat sukkulapussit kansallispuistoihin.
aikataulutetusti ja täsmällisesti ja pilotti toimi hienosti. Meillä oli bussit täynnä oikeastaan kaikki, mitä kuljetettiin kansallispuistoihin, kaikki halusivat lisää ja aina vuosittain toimivaksi tätä ja on haluttu siihen sitten vastata ja kiitän tässä kaikkia kumppaneita samalla, että asia on saatu mahdollistua niin Metsähallitusta kuin meidän kansallispuistojen kuntia, kun Visit Tamperetta, Tampereen yliopistoa ja monia muita. Ja kyseessä on siis sellainen juttu nyt tänä kesänä, pistäkää tämäkin korvan taakse, että koko heinä ja elokuun meillä kulkee joka viikonloppu sukkulabussit Tampereen keskustasta meidän Pirkanmaan nykyään ei 2, vaan 3 kansallispuistoon, koska Kuhmoisten mukanahan me saimme maakuntana myös Isojärven kansallispuisto, joka on ihan mahtava asia, joten vuoroviikonlopuin meillä kulkee 7 Helvetijärvi, Isojärvi bussit koko heinäkuun ja elokuun ja outdoorexpress.fi sivusto on avattu tänään, josta aikataulut jo näkee ja lippujen hinnat ja kaikki muut vastaavat ja siinä kyseinen sivusto onkin, mä en tiedä näkyyköhän se fontti nyt sinne perälle asti, mutta ehkä jotenkuten näkyykö, näyttäkää jotain peukkua, hyvä. Eli ajatuksena se, että hinnastoa näkyy siinä ja aikatauluja siinä. 7 on se sininen, Helvetijärvi on se violetti ja Isojärvi on se vihreä. Ja joka viikonloppu aina lähtee lauantaina kello 10 Tampereelta ja palaa kello 17. Lähtee taas sunnuntaina kello 10 ja palaa kello 17. Ja pystyy tekemään siis niin, että käy vaan päiväretkellä, on sen 3 tuntia siellä kansallispuistossa ja tulee pois sillä bussilla, jos ostaa liput saman päivän bussiin, mutta voi myös ostaa lipun lauantai-aamubussiin ja sunnuntai-iltapäiväbussiin, jolloin sitten pystyy tekemäänkin yön yli viikonloppureissun kansallispuistossa, jos haluaa yöpyä sitten kansallispuistossa. Eli tällainen on tulossa, heinä-elokuu, kannattaa laittaa korvan taakse ja mennä varailemaan lippuja, koska ne varmasti menevät käsistä, jos viime vuoteen ainakin viime vuotta miettii. Tämmöisiä pieniä pohjustuksia. Toivottavasti tämä on pikkusen lämmitellyt teitä teemaa ja ollut myös sellaista mielekästä kuunneltavaa näistä paikallisista mahdollisuuksista ja vähän jotain uuttakin. Mun osaltani kiitos. Otetaanko tässä, jos täällä on kysymyksiä, mä pari kättä huomasin vai vasta sitten perästä? Noniin, jees. Pirkitanpolusta kysyttiin täällä ja Pirkitanpolusta löytyy myös kartat Lempäälän sivustoilta itse asiassa, koska se on tuolla Lempäälän puolella, mutta Pirkitanpolku on myös tuolla kartalla tuo Outdoors Tampereessa löytyy, mutta Pirkitanpolusta löytyy kartat sieltä Lempäälän sivuilta. Ja mun ymmärtääkseni he painaa tänä vuonna ihan uuden kartaston siitä, ja se on ihan väärässä. Onko muita tähän vai? Mä jään tänne kyllä, että jos jotain tulee, niin saa repiä hiasta tai haukkua tai kysellä, kaikki käy. Hyvä. No, pidemmittä puheitta, niin valtavien aplodien saattelemana Ali Leiniö, olkaa hyvä. No niin, kiitoksia. Mukavaa, että täällä on ihmisiä paikalla ja varmasti jokunen on siellä YouTubessakin tätä katsomassa. Mun nimeni on Ali Leiniö. Mä teen työkseni tuommoisia retkeily- ja vaellusvideoita YouTubeen ja yllättävän paljon on tullut niinku semmoiselle niinkin yksinkertaiselle jutulle sitten katsojia tässä vuosien varrella ja nykyään teen sitä niinku päätoimisesti ja sillä tavalla ja mun niitä videoita niitä on katsottu pyöreästi joku 15 miljoonaa kertaa ja semmoinen on jäänyt mieleen. Kaverin suorapuheinen vaimo joskus totesi, että nämähän on ihan hyviä, kun ottaa huomioon, että näissä ei tapahdu mitään. Niin ja sillä että joo, kiitos, että on nykyään muuten ex-vaimo, mutta
Joo. Kyllä. Multa on pyydetty semmoinen niin NS-seikkailijan puheenvuoro tähän aiheeseen, niin tämmöiseen lähiretkeilyyn, ja mulla pitäisi olla siitä kyllä aika paljon kokemusta, että ei siinä mitään. Varmaan ihan oikea ihminen tähän kohtaan ja sillä tavalla, ja mä en sinällään edusta täällä mitään niin kuin tuotetta tai mitään. Tämä on niin kuin semmoinen mun juttu. Mä teen niin kuin videoitakin niin kuin siitä mun omasta jutusta. Et tässä voi tulla niin kuin semmoisia, mitkä niin kuin sopii tuohon edelliseen tai sitten ehkä ei, ja sillä lailla, että se on niin kuin se mun oma juttu, mitä mä oon tässä nyt kertomassa. Ja näistä voi ihan vapaasti sitten ottaa inspiraatiota ja sillä lailla, että näin. Mutta se on hyvä, että tuossa alkuun tuli paljon tuommoista kaikkea niinku speksiä ja tuommoista, koska mulla ei ole semmoista niinku yhtään tässä omassa jutussa. Et mä ajattelin vähän kertoa, niinku, että minkä takia mä retkeilen ja minkälaisia tämmöisiä niinku minkälaisia niinku päiväretkeilyjuttuja mulla on, niinku, mitä mä harrastan ja olen harrastanut vuosien varrella ja näin. Mä en tiedä, oliko joku tekninen häiriö, mutta ehkä ei. No joo, toi retkeily on kauhean semmoinen laaja aihe. Mä katsoin oikein Wikipediastakin, että se on tämmöistä niin kuin vapaa-ajan ulkoiluharrastusta, johon liittyy ruokailua ja yöpymistä. Musta se oli hauska niin määritelmä retkeilystä. No se teksti toki jatkuu siitä. Mutta joo, kyllä sen voi niin kuin allekirjoittaa. Ja sit jos niin kuin miettii, niin yksinkertaisimmillaan niin kuin retkeily on varmaan sitä semmoista, että käydään jossain laavulla tai kävellään niin kuin luontopolkureitti ja sillä tavalla vietetään joku hetki siellä luonnossa ja näin. Ja sitten toisessa, niin kuin, no mä tiedän ääripäässä, mutta sitten tavallaan semmoinen laajempi määritelmä voisi hyvinkin olla sitten vähän semmoinen, mikä on se oma juttu, että siihen liittyy paljon kaikkia semmoista niin kuin taitojen opettelemista ja semmoista niin kuin maaston tutkimista ja semmoista, että aika paljon niin kuin semmoinen ehkä laajempi juttu, että mäkin olen yhdistänyt sitten niin kuin kalastusta ja semmoista, ja mä itse niin kuin painotan aika paljon semmoista niin kuin taitojen opettelemista ja semmoista, että mä oon kauhean semmoinen epätekninen niin kuin ihminen, että mulla on niin kuin tyyliin, mun virveli on niin kuin halvin vapaa, mitä niin kuin XXL:stä löytyy, ja ei ollut mainos. Ja siis sillä lailla, että on hyvin semmoista niin kuin epäteknistä se tekeminen tavallaan. Mä koitan aina niin kuin kartuttaa niitä jotain osaamista ja semmoista taitopuolta, eikä niinkään kerätä jotain tavaraa niin kuin, että toihan on valtava bisnes, niin kuin, jos ajattelee, että kuinka paljon noita kaikkia retkeilytavarakauppoja nykyään on, ja joku niin kuin verkkokauppa.comikin myy telttaa ja makuupussia, niin joo, että niitä varmaan menee aika paljon kaupaksi sillä lailla, että meitä semmoiseen niin kuin kulutusjuttuun kauheasti niin kuin ohjataan. Sitten mä oon tietoisesti koittanut vähän niin kuin mennä siitä pois ja sillä, että miten mä voisin vaikka jotain yhtä varustetta käyttää niin kuin moneen eri asiaan ja sillä tavalla. Mutta joo, mulla on toi otsikko tuossa, että elämyksiä etsimässä, niin se on se tavallaan se, minkä takia mä niin kuin retkeilen, että sitten se niin kuin liikkeellä oleminen ja se patikointi itsessään on niin kuin ollut aina itselle semmoinen niin kuin iso osa sitä juttua, ja se niin kuin luonnossa kulkeminen ja se niin kuin kaikki se semmoinen, niin se kuljettaa usein niin kuin semmoiseen vähän toisenlaiseen niin kuin mielentilaan, semmoiseen flow-tilaan, niin kuin, että niin kuin ajan taju vähän niin kuin häviää, ja sitten se muu maailma tuntuu kauheasti niin kuin etääntyvän sinne johonkin ja keskittyy vaan siihen niin kuin kulkemiseen ja tekemiseen, ja se on tavallaan se semmoinen perusjuttu, tai yksi perusjuttu niin kuin itsellä, että minkä takia mä tykkään niin kuin luonnossa liikkua. Ja no sitten on tosiaan se semmoinen niin kuin tää vähän pätkii ajatus, sori. Niin, tämä niinku, tämmöinen tavallaan tutkimusmatkailu, että tutkitaan sitä luontoa ja sillä, että vaikka niinku maapallo on kartoitettu niinku kauttaaltaan, niin mä en ole käynyt kaikkialla niinku sillä, että sitä niinku tutkimatonta maastoa on ollut tosi paljon ja on ollut tosi hieno niinku kulkea kaikkia niinku järvenrantoja ja korkeita paikkoja tutkimassa ja sillä tavalla, että se on tuntunut niinku semmoisena, että siellä on niinku valtava maailma niinku tutkittavana sitä luontoa, ja sitähän on Suomessa paljon. Ja siellä luonnossa sitten niinku kokee erilaisia elämyksiä, että se voi olla jonkun niinku eläimen, linnun näkeminen tai joku auringonlasku tai sillä, että
niistä niin kuin elämyksistä sit ne muistot niin kuin koostuu itsellä ja se semmoinen, mikä jää niin kuin pitkäkestoisesti muistiin sitten. Mun esimerkiksi semmoinen hienoin niin kuin lintukokemus on tuolta Nattastunturin rinteestä Lapista, kun merikotka lähti maasta lentoon ihan niin kuin vierestä siitä, että mä näin siellä kuulin ne kaikki siiven äänet, kun se niin kuin lähti lentoon siitä. Ja oli tosi hieno, mutta sitten heti seuraavaksi tärkein on tuolta toi Kaarinan polku, Kangassalan kunnan retkeilyreitti. Kaarinan polku meni ennen ihan sieltä Tarastajärven kaatopaikan kyljestä, niin siellä on semmoinen vanha kuusikko. Niin se reitti oli siirretty sieltä sitten jo pois ja näin, mutta mä olin kerran siellä retkeilemässä sit siinä niitä vanhoja polkuja kävelemässä ja niin näin 2 huuhkajaa siellä. Nekin lähti niin kuin maasta lentoon siitä. Se on kauhean niin kuin väkevä kokemus, että edelleenkin näkee niin kuin mielessään sen, miltä ne näytti ja sillä lailla, että tuommoisia niin kuin luontoelämyksiä voi kokea sitten ihan, että Suomessa se luonto on aina niin kuin lähellä, että se ei ole missään siellä. Mulla on semmoinen vähän niin kuin sanontakin, että se lähimetsä on tärkeämpi kuin joku tunturi 1000 kilometrin päässä, että sinne lähimetsään pääsee niin helposti ja se on aina tuossa ja että sitten johonkin pohjoiseenkin. Ne erämaat on hienoja siellä eikä siinä mitään, mäkin olen kulkenut niissä aika paljon ja monessa eri paikkaa, mutta että se on aina se matkustaminen sinne ja monesti pitää niin kuin kävellä päivä tai 2, että päästään vähän niin kuin sinne alueelle kunnolla sisälle ja sillä lailla, että nuo lähimetsät on tullut koluttua tosi tarkkaan tässä Tampereen ympärillä kyllä. No joo, yksi tuommoinen tietysti retkeilyn muoto sitten on tuommoinen, mitä mä itse vähän niin kuin mielessäni ajattelen, tuommoinen niin kuin retki- ja ruokatyyppinen juttu. Tämä on nyt vapunpäivältä itse asiassa. Sehän on niin kuin hauskaa niin kuin mennä johonkin retkelle ja sitten suunnitella joku syöminen ja viettää siinä aikaa sitten toisen ihmisen kanssakin ja näin. Ja se on yksi semmoinen niin kuin perusretkeilymuoto sitten. Ja tuossa on ihan hyvät eväät oli, että toi on ihan tuommoinen klassikko, toi loimulohi ja vähän kasviksia siinä ja näin, niin kauhean antoisia tuommoiset yksinkertaisetkin jutut sitten voi olla. Toi on varmaan se semmoinen niin kuin tietyllä tavalla helpoimmin lähestyttävä niin kuin itsellä se semmoinen, että jos haluaa niin kuin ulos viettämään aikaa ja hengailemaan ja siinä sitten tehdään ruokaa samalla ja näin. No siitä sitten tavallaan seuraava vaihe niin kuin eteenpäin tietyllä tapaa voisi olla se, että hankitaan sitä ruokaa sieltä luonnosta, niin kuin itse tuossa on niin kuin muutama pikkuahven saatu järvestä ja paistettu pannulla siinä, ja että siihen sitten liittyy tavallaan se, että on itse hankittu sitä ruokaa sieltä luonnosta, niin siihen tulee ihan erilainen twisti tavallaan siihen reissuun, ja sillä tavalla, että tykkään kauheasti tommosesta nykyään, ja joo, no rannalta kun kalastelee, ne on pieniä kaloja, mutta niitä on helppo saada ja hyviä ne on. No mulla on itsellä ollut tommonen vähän niin kuin konsepti, pitkään tuommoinen niin kuin päivävaellus tavallaan, tai miten mä oon itse sen ajatellut mielessäni, että niin kuin varustaudutaan ikään kuin vaellukselle, mutta se kestää 1 päivän, että otetaan kaikki niin kuin varusteet, mitä sen päivän aikana tarvitaan, ja 2-3 ruokaa reppuun, ja ikään kuin omatoimisesti ollaan liikkeellä sillä lailla, että on niin kuin kaikki tarvittava siihen päivään mukana, ja tämmöisillä reissuilla on tullut niin kuin tosi paljon sit just tutkittua sitä maastoa, ja sillä ne on saattanut niin kuin suuntautua johonkin noihin edellä mainittuihin niin kuin retkikohteisiin, tai mä oon saattanut poiketa jossain retkikohteessa siinä matkalla, mutta niin kuin pointtina tuossa on ollut myös osaltaan sit se niiden taitojen opettelu, että nykyään sitten kun kulkee niin kuin jossain erämaissa ja näin, niin mä oon tavallaan opetellut ne taidot niin kuin täällä näissä niin kuin lähialueen metsissä ja niin kuin oppinut niin kuin suunnistamaan sillä suht luotettavasti ja just lukemaan karttaa ja miettimään niitä reittejä ja kaikkea tämmöistä ja niin kuin kehittänyt vähän sitä semmoista kuntoa. Ei siinä mikään urheilija tarvitse olla, mutta jos niin kuin vaikka erämaahan lähtee, niin kyllä siinä täytyy olla niin kuin kumminkin tieto siitä, että mikä se oma kunto niin kuin on ja tällä lailla. Niin tämmöisillä, että jos vaikka bussilla menee niin kuin kaupungista ulos vaikka 15-20 kilometriä ja sitten kävelee sieltä takaisin, niin ne on ollut mun tämmöisiä niin kuin päivävaelluksia. No tuossa kuvassakin siinä on aika paljon niin kuin varustetta
päällä kaikenlaista ja mulla on varmaan niin kuin joku tarppi repussa ja sillai sadevaatteet ja sitten mä oon tykännyt niin kuin sillaikin, että ei kauheasti katsella mitään säätiedotteita niin kuin edeltävästi siinä, että lähtee vaan sinne maastoon, että mä oon tietyllä tavalla niin kuin varustautunut sit kaikkeen tai sillä lailla ja että tämän tyyppiset. Siinä on ehkä sitten vähän enemmän sitä niin kuin seikkailua ja semmoista, mitä tuossa hehkutettiin. Mä en oikein tiedä, tunneeko mä itteeni miksikään seikkaileksi. Mä ajattelin, että mä oon niin kuin retkeilijä vähän semmoisessa laajemmassa merkityksessä, että mä niin kuin tykkään liittää siihen kaikenlaista niin kuin taitojen opettelua. Mä oon niin kuin semmoisena niin kuin laajana ajatellut, että se luontohan on semmoinen niin kuin valtava maailma, niin kuin, mihin voi niin kuin perehtyä, on loputtomasti kaikkea niin kuin opittavaa, niin kuin kaikkia sieniä, marjoja, niin kuin lintuja, eläimiä ja sillä lailla, että siinä on niin kuin loppuelämäksi kaikkea kyllä ihan siis semmoisesta lähtien, että millä korkeudella pilvet on ja kuinka todennäköisesti niistä tulee vettä. Kaikkea tuommoistahan niin kuin pystyy niin kuin arvioimaan ja se on ollut tosi mielenkiintoinen matka niin kuin harjoitella kaikkea semmoista ja on tullut luettua aika paljon kaikkea kirjallisuutta sitten tuommoisista aiheista ja näin. No tuossa on nämä on aika vanhoja kuvia, kaikki näitä on 2015 ajalta suunnilleen nämä kuvat ja tuossa on tuolta Joutsenen pesältä semmoinen järvi tuolla Jyväskylän tien varressa, kun mennään 20 kilometriä Jyväskylään päin. Ja siinä on joku tommoinen patikkareissu muistaakseni vähän niin kuin siellä loppupuolella ja siinä niin kuin just päivä kääntyy illaksi ja tuommoista niin kuin hengailua ja sillä lailla. No mikä tavallaan sitten niinku vapauttaa ihmisen kulkemaan siellä maastossa, niin se on mun mielestä ennen kaikkea niinku kartanlukutaito, että sitä on tullut tosi paljon harjoiteltua. Se on yksi mun semmoinen, niinku, mihin mä palaan niinku uudestaan ja uudestaan, että ja toi suunnistaminen muutenkin, että siinä ei niinku koskaan tule sillä lailla valmiiksi, että siihen liittyy se niinku usein se suunnan ottaminen ja sitten myös se niinku reitin valitseminen, että jos halutaan maastossa kulkea, niin molempia niinku tarvitaan ja se on semmoinen, mä ainakin koen, että se on semmoinen kanssa ikuisuusprojekti, että välillä siinä niinku tuntuu kehittyvän kauheasti ja sitten välillä tuntuu, että siinä menee niinku takapakkia ja sillä tavalla, että siihen on tullut paljon käytettyä niinku aikaa ja energiaa ja sitten justiin tuolla tuommoisilla niinku vaelluksillahan se sitten niinku palkitaan tavallaan, että jos on jaksanut harjoitella paljon sitä semmoista niinku suunnistamista ja kartanlukua, niin se helpottaa sitten sitä kulkemista paljon ja näin. Juu, no mulla on vähän niin kuin tommoinen ajatus itsellä, mä viittasinkin siihen tuossa jo, mutta tavallaan, että kerää taitoja enemmän kuin tavaroita ja toisaalta myös kerää kokemuksia enemmän kuin tavaroita, että me ihmisinä niin kuin tykätään usein jotenkin täydentää niin kuin itteemme kaikenlaisilla ja mäkin olen käynyt läpi kauheasti semmoisia vaiheita, että pitää niin kuin olla kauheasti jotain erilaisia retkeilyvaatteita ja puukkoja ja kaikkea siis kauheasti ja sillä lailla, mutta sitten tavallaan kumminkin, mikä on niin kuin palkitsevinta lopulta on se, että opettelee jotain asioita liittyen siihen luonnossa liikkumiseen ja niin kuin semmoiseen luonnossa pärjäämiseen ja sillä lailla, että mä en tiedä meneekö se sitten vähän niin kuin ulos tästä retkeilyn käsitteestä, ei, niin kuin, mun mielestäni ei mene, mutta niin kuin tavallaan, että mä haluan tuoda semmoista niin kuin lähestymistapaa tähän, että ihan niin kuin tuommoinen vaikka joku tulentekotaito, mitä monet retkeilijät niin kuin tykkää harjoitella ja sillä lailla, niin se on kauhean semmoinen keskeinen juttu ja tiedät, tuleekohan siinäkään koskaan niin kuin valmiiksi. Niissä voi aina tulla jotenkin paremmaksi ja voi aina oppia paremmin arvioimaan asioita ja sillä lailla. Mutta joo, tuommoista niinku ajattelua mieluusti kyllä niinku veisi eteenpäin, että opetella juttuja, jos tunnistamaan niinku kasveja ja eläimiä ja tämän tyyppisiä juttuja ja se suunnistus ja luonnossa liikkumisen taito on niinku jo itsessään ihan semmoinen valtavan iso aihe. No siinä on jotain neulasteita tulossa. Mutta tommosia, niinku, noissahan on pikkusen sokeria noissa neulasissa ja ihan okolle se maistuu tommonen keitetty tee ja sillä lailla, että tommosia kaikenlaisia on tullut kokeiltua ja
Tässä tullaan sitten tietysti vähän tuohon sääntöpolitiikkaan, että Suomessahan on aika tiukka kontrolli niin kuin maastossa, että mitä siellä saa tehdä ja näin, mutta että joo, ei se nyt varmaan se ekosysteemi siihen romahda, että jos haluaa tuommoisen teen keitellä. No sitten on tämä niin kuin yöpymisjuttu tavallaan, ja niin kuin nimenomaan tämmöisestä vähän niin kuin lähiretkeilyn näköpiiristä, että mä laitoin toi niin kuin lähellä kaukana, koska itsellä on semmoisia kokemuksia aika paljon, että on halunnut niin kuin sillä helposti johonkin yöksi. Ja tämäkin on nyt vanha kuva, ja tämä on vähän niin kuin ajalta ennen Kintulammin retkeilyaluetta ja näitä, mitä tuossa edellä tuli, että nykyään on tietysti kauheasti ihan sit näitä niin kuin rakennettuja palveluita. Ne on vaan kesällä kauhean niin kuin suosittuja, että siellä on niin paljon ihmisiä, että monenkaan niin kuin retkeilijän se niin kuin juttu ei ole se, että halutaan 30 muun ihmisen kanssa niin kuin telttailemaan samalle paikalle, vaan että halutaan enemmän sitä niin kuin luonnon rauhaa ja sillä. Ja meillä on niin kuin Suomessa tosi niin kuin hyvät tämmöiset kulkemisen oikeudet, jokamiehen oikeudet niin kuin takaa sen, että voi kulkea toistenkin mailla ja leiriytyä ja sillä tavalla. Ja senkin puolesta niin kuin haluaisin puhua, koska niitä jokamiehen oikeuksia aika paljon niin kuin nykyään rajoitetaan, että käytännössä kaikissa, no ei kaikissa, mutta lähes kaikissa niin kuin eteläsuomalaisissa niin kuin retkeilykohteissa on sitä leiriytymistä rajoitettu, että pitää käytännössä mennä sinne, missä ne kaikki muutkin on, ja jossain tilanteessa on tietysti ihan hauskaa niin kuin tavata muitakin ja sillä lailla, mutta että mä henkilökohtaisesti sitten mieluusti kuljen niin kuin semmoisissa ihan niin kuin tavallisissakin metsissä sitten, ja jokamiehen oikeuksien turvin vietän sitten yön vaikka jossain ja näin. Joo, tämä on tuosta Kaupin metsästä tämä kuva, ja onkohan tämä jotain kanssa 2015. Tuossa on niin kuin, tuolla kun näkyy kuusikkoa, niin siinä on semmoinen karjan vanha juottopaikka, siinä on metsään kaivettu semmoinen iso allas tai semmoinen, sitten siihen kertyy semmoista niin kuin likasta vettä tai semmoista, että kukaan ihminen ei varmaan siihen veteen niin kuin turvautuisi, mutta sitä eläimet on käynyt siitä sitten juomassa, ja siellä on ollut semmoisia vanhoja ruosteisia piikkilankakeriä tuolla alueella ja muuta, mitä on sieltä niin kuin joskus löytänyt aikanaan, että toi on ollut toi Kaupin metsäkin tuommoista niin kuin laidunmaata, en tiedä koska, mutta siis joskus aikanaan kumminkin. Ja tuolla paikalla on nykyään frisbee-golfrata. En mene siihen enää yöksi, että ei ole kiva herätä siihen, että tulee kiekko naamaan sieltä. Mutta joo, että kyllä sitä niinku, ja sen perusteella, mitä itse kuulee ihmisiltä, niin se on monelle vähän niin kuin semmoinen turvallisuusjuttu se, että uskaltaako mennä johonkin yöksi. Ja sillä lailla, että mä itse en ole kokenut mitään semmoista niin kuin vaarallista. Sitä usein kysytäänkin, että onko ollut jotain niin kuin vaaratilanteita niin kuin reissuilla. Ja sillä lailla, miten kaikki välttämättä tykkää tästä, mutta se on kuitenkin totta, että mun vaarallisimmat tilanteet on liittynyt ihmisten vapaana juokseviin koiriin. Että ne susilaumat ja karhut on kiertänyt mut kaukaa, mutta on ollut hyvinkin jännittävä tilanne esimerkiksi yhden hyvin ison schäferin kanssa, että joo, tykkään koirista itsekin, mutta se tilanne ei ole se, mihin haluaa niin kuin tuolla sitten joutua äkillisesti, kun koira juoksee puskasta. Sen näköisesti, että tuleeko se kiinni vai ei. Tämä on mun omassa mielessä, mulla on vähän niin kuin semmoinen niin kuin rajamääritelmä tietyllä tapaa, että kun liikutaan tuossa kaupungin liepeillä, tämä on ehkä, olisiko tuo niin kuin 3 kilometriä taajamasta, tai niin kuin taajaman ulkopuolella, niin mulla on semmoinen määritelmä, että kuuluuko jäätelöauton ääni vai ei. Ja tämä on just siinä rajalla, että ei enää kuulu. Olen yöpynyt monesti semmoisessakin, että muuten ihan niin kuin kaunis maisema ja semmoinen luonnonrauha ja sillä, mutta sitten kuuluu se jäätelöauton ääni. Sitten tietää, että no nyt ollaan aika lähellä vielä, mutta aika vähän semmoisissakin kulkee ihmisiä sitten kuitenkin, että mä oon niin kuin vuosien varrella juurikaan törmännyt ihmisiin tuossa kaupungin liepeilläkään yöpyessä. Jokamiehen oikeudet mahdollistaa tämän ihan tuon toiminnan, ei ole mitään ongelmaa niin kuin laillisesti ja ei tarvitse tietää, kuka on maanomistaja ja muuta. Että Tampereella on siitä kiva, täällä on paljon metsää tuossa ympärillä, että jos tästä mennään niin kuin Satakunnan tai Varsinais-Suomen puolelle, niin sehän on niin kuin peltomaisemaa
ja eteläinen Pirkanmaakin, mutta tässä mä en tiedä mikä se tausta on siinä, mutta Tampereen ympärillähän on kauheasti metsää, että siellä on tilaa kyllä kulkea ja jos haluaa, niin sitten yöpyökkiä. Voihan sitten mennä, tuossa menee niin kuin edessä menee semmoinen polku tuossa niin kuin kuvan etualan tuosta edestä, mutta voihan se mennä niin kuin sinne järven toisellekin rannalle sitten, jos haluaa. Tai niin kuin sillä lailla, että voihan sitä etäisyyttä niin kuin ottaa sitten. Joo. Niinpä, sitten pitää olla retkikeitin mukana ja jonkunlainen, että saa ruuat tehtyä. Mutta joo, siis niin mä nyt vielä alleviivaan sitä, että tuolla on kauhean semmoisia hienoja, kauniita paikkoja niin kuin paljon suomalaisissa metsässä ja järven rannoilla ja sillä lailla, että jos on kiinnostunut semmoisesta niin kuin omatoimisemmasta retkeilystä ja kulkemisesta, ja se on mun kokemuksen mukaan hyvin turvallista touhua. Punkit pitää vaan illalla aina tarkistaa. No joo, mulla on tommonen vanha pyöränrämä, ostin sen käytettynä jostain nuorten työpajalta, ja tuossa tulikin tuosta pyöräretkeilystä, mutta siis niin kuin pyöräilyn ja tuommoisen patikkaretkeilyn yhdistäminenhän on niin kuin tosi kova juttu ainakin mun mielestä. Siinä näkee taas niin kuin enemmän sitä matkaa ja sitä, että versus se, että ajaisi autolla johonkin retkikohteeseen, ja tällä, että jos vaan on aikaa, se tietysti monella on haasteena se, että ei ole niin kuin aikaa tarpeeksi, mutta että pyörällä näkee sen koko maiseman siitä matkalta, ja se on tosi antoisaa hommaa. Ja mulla on tommonen, millä ajetaan hitaasti, ei ole sähkövoimia apuna ja sillä lailla, eikä ole vaihteita koko pyörässä ja jotenkin, että ei mua huoleta yhtään jättää johonkin puskaan sitten. Jatkan siitä kävelyä. Mä en varsinaisesti polkuja pitkin itse niin kuin ajaa, että mä ajan johonkin niin kuin polkureitin päähän sitten ja jatkan kävelleen siitä. Ja sen nyt, mitä mä tässä niin kuin koitan sanoa ja sillä lailla justiin taas, että et sä niin kuin välttämättä tarvitse sitä 3 tonnin sähköläskipyörää niin kuin päästäksesi johonkin, että siis kyllä ja sitä semmoista. Mä jotenkin, niin kuin, mulle on tullut vähän niin kuin semmoinen tarve ehkä hiukan niin kuin tuoda semmoista toisenlaista niin kuin tulokulmaa siihen juttuun, että tämän tyyppisillä pyörillä on ajettu iät ja ajat, ja sitten jos reisiä polttaa kauheasti, niin sitä täytyy vähän hidastaa, ja tuommoiseen pyöräretkeilyyn muutenkin mun mielestä sopii tosi hyvin, että kurvaa välillä johonkin Huoltiksen baariin kaffelle ja sillä lailla vähän sitten leputtamaan jalkoja, ja muutama huoltoasema onneksi vielä löytyy Tampereenkin ympäriltä. No, siinä on myöskin, toi on tuosta Katajajärven laavulta, Kaarinan polun varrelta. Tuommoinen joku, oli muistaakseni sen vähän niin kuin semmoinen koko päivän pyöräretki. Toi en ollut yötä, mutta että ajelin pitkän pyöräreitin ja siellä mä en muista nyt mikä sen tien nimi on siellä takana, mutta sieltä alkaa pitkä hiekkatie, mikä menee sitten taas niin kuin Jyväskylän tielle ja sinne, että ja jos se kartanlukutaito on vähänkin hallussa, niin tuommoisia omia niin kuin reittejä pystyy kyllä tosi hyvin sitten suunnittelemaan omia reissuja. No joo, tietysti toi nykyteknologia on ihan ok juttu myöskin, ei se nyt pelkästään ole mikään, että kaikkea krääsää koko ajan. Tarvitaan, että myös niin kuin vesillehän pääsee nykyään retkeilijäkin aika helposti, että tuommoisia kevyitä puhallettavia lauttoja on saatavilla aika laajasti, ja mulla ei lauttaa nyt enää ole, mutta toi on tommonen, mitä se nyt on, polyuretaania, ei paina paljon toi lautta, ja tommosen kanssa. Sitten tää on yhdestä Näsijärven saaresta tää kuva, ja joo, se avaa sitten taas niinku ihan uuden maailman. Se nyt ei mitään ihan halpaa lystiä on, noi lautat kyllä niinku maksaa jonkun verran, mutta ne on ihan hyvässä maineessa sillä lailla, että ne on kestäviä ja noilla lasketaan koskiakin ja sillä lailla, että ei se ole ehkä ihan niin hepponen sitten kuin mitä voisi kuvitella sitä hypistellessä ja tuntuu kauhean ohuelta se materiaali ja näin, mutta että se nyt on selvää, että mitään sellaista suoraa niin kuin pistojuttua toi tommonen niin kuin lautta ei kestä, mutta että toikin on niin kuin ihan oma juttunsa sitten taas, että jos innostuu tommosesta ja sitten vielä tuohon voi ottaa pyöränkin kyytiin vielä, että sillä lailla. Tämäkin on tosi vanha kuva. Mua jotenkin ehkä itselle tuli tähän, tai sillä lailla, kun mä selasin mun kuvia, niin otin jotenkin vanhempia.
tai niin kuin itse kiinnostuin pläräämään niitä kuvia taas pitkästä aikaa. No toi lautta mulla on nykyään, toi on vähän kevyempi vielä kuin se edellinen. Toi koko setti painaa 3 kiloa, lauttaa, penkki, mela ja toi liivini 3 kiloa yhteensä. Ja toi on aika iso lautta, että siinä kulkee sitten tavarat mukavasti mukana ja pyöränkin tosiaan saisi siihen keulalle sitten vielä mukaan, jos haluaisi. Tämä on, olisikohan tämä joku 20 kilsaa Tampereelta. Tämä on aika semmoinen erämainen järvi, että tässä ympäristössä on hienoja paikkoja kyllä. Nyt ehkä retkeilijöitä ärsyttää, kun en mä sano kaikista paikoista suoraan, että mistä nämä on, mutta mä en halua sellaista löytämisen riemua viedä ihmisiltä, että kannattaa tutkia sitä maastoa ja käydä katsomassa, niin kaikenlaisia hienoja paikkoja löytyy kyllä. No joo, tuosta kalastuksesta ja siitä, niin mä haluaisin sen verran sanoa, että mä itse en ole joskus niin kuin pentuna saanut mitään semmoista mallia siihen kalastamiseen ja olen sitten niin kuin ihan aikuisena vasta opetellut niin kuin kalastamaan. Ja mä kävin aika pitkään semmoisen pohdinnankin siinä, että onko se nyt niin kuin, kuinka eettistä se nyt on. Mutta siihen liittyy ehkä enemmän se, että mua oli ärsyttänyt niin kuin nähdä niitä siimoja tuolla rannoilla ja puissa roikkumassa ja kaikkea. Sitten mä niin kuin tajusin, että kyllähän kalastaa voi hyvin sillä fiksusti, että ja ne välineet saa sieltä kyllä niin kuin mukaansa, ettei se niin kuin semmoinen roskaaminen mitenkään välttämättä ainakaan liity siihen. Ja toi tommoinen perusonkiminen, vanhanaikainen onkiminen on mun mielestä kauhean antoisaa. Mulla on tuossa niin tuommoisesta teleskooppivavasta niin kuin puolikas tai ongesta, koska ne on semmoisia niin usein aika risukkoisia rantoja, mistä mäkin kalastelin, niin semmoisella pitkällä vavalla siellä mitään tee. Siinä on semmoinen lyhyempi, ihan hyvä ja sillä lailla. Mä vähän sensuroin tuosta toiselta särjeltä otettu silmä syötiksi, niin ajattelin, etten shokeeraa ketään sit sillä. Mutta joo, siellä luonnossa on se ikuinen kiertokulku ja se on se niinku semmoinen luonnonlaki, niinku, että se isompi usein syö sen pienemmän ja sillä lailla ihan riippumatta siitä, että mitä mieltä me ihmiset siitä ollaan ja sillä lailla, että mä henkilökohtaisesti olen nykyään aika ok niin tuommoisen metsästys- ja kalastusjutun kanssa. Itse en kylläkään metsästä, mutta Mut joo, se on semmoinen tietysti, mikä nykyään niin kuin herättää keskustelua ja sillä lailla. Tuossa on myös sillä lailla, että mitä tulee siihen taitopuoleen ja siihen, niin mä oon tykännyt itse kauheasti esimerkiksi, että lähtee pelkän niin kuin ongen kanssa liikkeelle ja etsii ne syötit itse esimerkiksi. Se on ollut kauhean antoisaa. Ja siinä tulee jotenkin semmoinen jännä kokemus siitä niin kuin luonnon kanssa pärjäämisestä, että saa vähän niin kuin syvennettyä sitä niin kuin omaa sitä semmoista taitopohjaa ja sillä lailla, että se on ollut kauhean niin kuin hauskaa. Mä oon tykännyt tosi paljon, että menee vaan johonkin järven rannalle ja koittaa kääntelee kiviä ja etsii jonkun syötin itse ja sitten saat sillä. Ja tuolla porkkanan kakulla muuten särkiä ainakin tulee hyvin, että sekin on tullut kokeiltua, että jos pystyy uhraamaan siitä omasta palasestaan pienen, se pysyy just sen aikaa kasassa siellä vedessä se pahkura siinä koukussa ja ihan jollain sääskellä ja jollain kalat tykkää melkein mistä vaan semmoisesta orgaanisesta matskusta kyllä. Niin Ja vielä noista kaloista, niin toi särkihän on semmoinen, niin kuin pidetään roskakalana Suomessa, mutta mun mielestä ne on kyllä ihan hyviä ja mä syön aika lailla kaikki kalat, mitä mä saan. Ja sitäkin olisi hauska mun mielestä vähän niin kuin haastaa sitä ajattelua sen suhteen, että mitkä kalat on hyviä ja mitkä ei. Et esimerkiksi toihan on niin kuin Virossa sitten taas ihan semmoinen hyvä ruokakala toi särki. Et se on vähän semmoinen niin kuin kulttuurillinen juttu, että täällä on niin kuin totuttu siihen, että niitä ei haluta ja muuta, mutta kyllä ne on ihan hyviä että sisukset pois, kidukset pois ja suomut pois ja pannulle tai tikun päähän ja nuotion päälle, niin se on kauhean semmoista niin kuin tyydyttävää semmoinen kalastelu ja hyvää ruokaa. Ja niin kuin hauki on tietysti vähän semmoinen sitten, siinä on se aika villi maku ja semmoinen, mutta eihän nyt jauhelihaakaan syödä semmoisenaan, että sit voi käyttää mausteita vähän enemmän ja ihan hyviä ruokakaloja niin kuin minun mielestäni, mutta joo, tämmöisen pointin vaan halusin nostaa.
No noi talvijutut on sitten niin kuin tietysti vähän niin kuin oma juttunsa ja mä pitkään kuljin lumikengillä ja silloin sattuu olemaan niin kuin vähän lumisempia talvia kyllä, mutta mä jotenkin niin kuin ajattelin, että sukset on kauhean kömpelöt ja hankalat säilyttää ja kuljettaa ja mitä kaikkea, mutta siis kyllähän se on kumminkin, kyllä nämä ihmiset täällä näillä leveysasteilla on tiennyt aina, että miten siinä lumessa niin kuin kannattaa kulkea ja nykyään hiihtelen kyllä talvisin ja lunta on ollut mukavasti tässä nyt 2 vai 3 vuonna ainakin tässä Tampereen korkeudellakin ja se monet on traumatisoitunut siitä jostain koululiikunnasta, että verenmaku suussa hiihdetään ja muuta, mutta että sitten jos tuommoisilla metsäsuksilla hiihtelee jossain suolla siellä kelopuitten välissä omassa rauhassa ja istuu johonkin kannonnokkaan ja keittelee kahvia ja muuta, niin se on ihan eri laji, että se ei siellä ole pakko mennä täysillä, niin kuin, että sydän hakkaa kurkussa ja sillä että joo. Noita tuommoisia lumikammia on tullut tehtyä 2 vai 3 talvena tässä. Mulla on videokin siitä, jos joku haluaa tuommoista kokeilla ja sillä, että en ala nyt selittää sitä alusta saakka, mutta tavallaan tuohon tuommoiseen ulkoiluun ja retkeilyyn saa kauheasti kyllä kaikkea niin kuin juttua tietyllä tavalla niin kuin liitettyä ja niin kuin rikastettua sitä juttua monenlaisilla tekemisellä ja tuommoisella, että jos vaan viittii touhuta ja näin. Joo, siitä mun piti kanssa sanoa, yksi niin kuin nyt parhaita reissuja pitkään aikaan oli tässä talvireissu nyt helmikuussa, kun hiihtelin tuolta Kurusta Tampereelle, niin oli ihan niin kuin tosi hyvä semmoinen niin kuin vaellus tavallaan. Mä niin kuin ajattelin, että se vähän niin kuin lähivaellus. Mä en tiedä, miksi mä keksin tämmöisiä sanoja, mutta se omassa mielessäni niin kuin jotenkin vähän niin kuin lokeroituu ne jutut ja eipä siellä jäällä, vaikka mä lähdin lauantaipäivänä liikkeelle Kurusta ja olinko mä sitten tiistaina Tampereella vai kumminkin, niin mä en 5 ihmistä siellä jäällä, alle 10 joka tapauksessa, jos lasketaan kaikki moottorikelkat sieltä niin kuin etäisyyden päästä ja sillä lailla, että yllättävän lähellä niin kuin saa sillä niin kuin itekseen kulkea ja olla, että se oli ihan tosi hyvä reissu ja tästä 10 kilometriä pohjoiseen on Pallosaari, missä on myös nykyään yksi kaupungin tulipaikka siellä, niin oli tosi hienot revontulet ja ne tuli vielä siihen reissun loppuun sitten siinä, että taas siihen niin kuin elämyspuoleen sillä lailla, että oli jotenkin tosi kova juttu ja siitä jäi itselle semmoinen kauhean merkityksellinen muisto niin kuin monellakin tapaa ja niin kuin, että niin monesti mielletään, että täytyy mennä johonkin kauhean niin kuin kauas, jotta sitten voidaan olla se muutama päivä niin kuin rauhassa siellä tai jotenkin, mutta kyllä se yllättävän helposti onnistuu tässä ihan lähimaillakin. No joo, noita Näsijärven auringonlaskuja on tullut katsottua tosi paljon vuosien varrella. Se luontohan on jotenkin se niin kuin inspiraatio ja semmoinen loputon semmoinen niin kuin lähde semmoiselle niin kuin innostukselle ja semmoiselle, että en mä ainakaan siihen niin kuin ole kyllästynyt vielä. Ja toi saattaa olla joku semmoinen niin kuin tunnin aikaikkuna siellä, että sitten pilvet vyöryy siihen päälle tai jotakin, mutta että aina sitä on jotenkin sit semmoinen kiitollinen mieli, että on ollut siellä niin kuin just sit silloin paikalla, että kun näyttää hienolta ja sillä lailla, että näitäkin voi niin kuin kokea tässä ihan niin kuin lähinurkilla, että sinne niin kuin kotiolohuoneeseen noi ei tule, että se niin kuin liikkeelle pitää lähteä kumminkin. Tässäkin oli muistaakseni joku, tämä oli elokuulta ja tämä oli joskus 10 jälkeen illalla tämä auringonlasku ton näköinen, niin tuossa oli joku niin kuin tommoinen päivän patikka niin kuin vähän niin kuin päätöksessä tuossa sitten. Olikohan toi samalta illalta, mutta kans niitä Näsijärven, toi on niin kuin Aitolahteen tuolla, mikä näkyy toi maa tuolla, niin Kaupin metsästä sitten vähän niin kuin tuonne luoteeseen päin taitaa olla toi. No joo, tämmöisiä, mutta sillä lailla mä niin kuin tykkään itse, että siihen luontoon ja ympäristöön olisi hyvä ottaa jollain tapaa vähän niin kuin kontaktia aina kun siellä liikkuu, niin mä haluaisin antaa tämmöisen kotitehtävän tähän loppuun, että
toi puuhun kiipeäminen on kauhean hauskaa hommaa. Tässä kiipeillään Näsijärven yhdessä saaressa ja jos vaan suinkin, niin kannattaa joskus kokeilla, että me aikuiset ihmiset ollaan usein kauhean niin semmoisia virallisia ja vähän jäykkiä ja semmoisia, niin tuossa pääsee niin päästämään hiukan sitä semmoista sisäistä lasta sieltä irti ja sillä lailla, että on ainakin itse tykännyt kauheasti. Ja no jos ei ole 30 vuoteen kiivennyt mihinkään, niin aika rauhallisesti tietysti kannattaa ottaa, mutta ne on yllättävän niin antoisia se semmoinen ja niin ottaa jollain tapaa se kontakti niin kuin siihen luontoon, että on se sitten sillä, että vaikka kahlaa johonkin saareen, esimerkiksi siinä Nässyn tuossa Kaupin metsän siellä puolen rannassa, niin siellä on semmoisia saaria, mihin pystyy kahlaamaan. Tai voi maata jossain sammaleilla ja katsoa pilviä sillä, että joku tämmöinen yhteys siihen luontoon niin kuin ihan konkreettisesti, niin se on kauhean antoisaa omasta mielestä ja semmoista hauskaa puuhastelua. No mut joo, tässä oli näitä mun juttuja. Tämä oli vähän nyt tämmöinen, mä en olekaan tämmöistä aikaisemmin puhunut missään, niin tämä oli vähän nyt ehkä tämmöinen niin kuin satunnainen otanta, mutta kumminkin, ja nämä kaikki jutut on sillain niin kuin tässä tämmöisiä niin kuin lähiretkeilyjuttuja, että mä oon itse kyllä kova semmoinen niin kuin puolesta puhuja semmoiselle, ja vaikka sitten tuolla niin kuin erämaissa pohjoisessa vaillankin ja tällä lailla, mutta että mukava aihe ja kiitos kutsusta tänne. Ja some-ihmiset hän tietenkin haluaa esille hinnalla millä hyvänsä aina, niin kuin tiedetään, niin tulin sitten paikalle. Ja hauska aihepiiri ja näin. Joo, pitäisikö meidän mennä sitten, jos on jotain kysymyksiä, niin mennä siihen. Jes, eli meillä loppuu nyt sitten tämä striimattu osio, mutta ennen kuin striimi laitetaan poikki, niin muutama tähän aiheeseen liittyvä tämmöinen infojuttu, josta voi olla ihmisille iloa. Eli Tampereen kaupunkihan järjestää siis myös tämmöisiä ohjattuja luontoretkiä. Laittakaa ylös tämmöinen osoite kuin tampere.fi/luontoretket. Loogisesti löytyy sieltä. Ja nyt jo tulevana viikonloppuna on ihan ensimmäiset, nämä on semmoisia retkiä, että ymmärtääkseni näille ei tarvitse ilmoittautua. Eli lauantaina 6.5. Pyynikinharjun maisemissa ja sitten sunnuntaina 7.5. Iidesjärvellä. Siellä on tämmöiset ohjatut helpot luontoretket ja nehän on sen tyyppisiä polkuja ja maastoja, että siinä on tosi helppo lähteä vaikka lapsenkin kanssa. Ja sitten tässä kesän aikana järjestetään erityisesti lapsille ihan omia ohjattuja luontoretkiä. Ja sitten jos on ruoka-ihmisiä täällä, niin villiyrttiretkiä, jossa tutustutaan niihin yrtteihin ja päästään niitä keräämään turvallisessa seurassa, ettei tule mitään myrkkykasveja vahingossa otettua. Ja nämä lasten luontoretket ja villiyrttiretket, niihin pitää sitten ilmoittautua, kun sinne voidaan ottaa vain rajattu määrä ihmisiä. Mutta tosiaan tampere.fi/luontoretket. Ja tässä tulikin, mä ajattelin, että mä vinkkaan sitten tästä Outdoors Tampere-sivusta, ja siitä tuossa Olli jo kertokin. Ja sitten ihan Visit Tampereen sivut, siellä on myös tosi hyviä retkeilyvinkkejä, tosi monenlaisiin tarpeisiin, ihan niin kuin semmoisesta arasta aloittelijasta hardcore-erävaeltajaan. Mutta tässä oli nyt virallinen osio, ja hei, tulkaa molemmat Olli ja Ali tähän lähettyville, niin me voitaisiin nyt, olisi aikaa keskustelulle ja kysymyksille, ja meillä on siellä myöskin Alaksa Mimmi tarjoiluja laittaa esille, ja jaatko sä samalla siinä tarjoilujen ohessa myöskin näitä pyöränpinnan heijastimia? Joo. Jos olet tullut tänne pyörälle, jos voit todistaa sen jotenkin, että jos sulla on vaikka pyöräilykypärä tai joku mukana, niin tuosta saa mehun ja pullan lisäksi tällaisia pyörän pinnoihin laitettavia heijastimia, jotka on aivan älyttömän tärkeitä, varsinkin sit syksyn pyöräilykaudella. Mutta nyt kun mulla on tässä mikki, niin mä haluan heti ensimmäisenä itsekkäänä esittää ekan kysymyksen. Tämä on nyt aika laaja, mutta voitte vastata tähän tosi konkreettisilla vinkeillä. Että jos on semmoinen aivan niin kuin aloitteleva retkeilijä, joka ei ole tottunut liikkuun siellä ulkona, jota vähän jännittää ja pelottaa, ja jos on just semmoinen vähän niin kuin ähky tulee kaikkien niiden retkeilyvarustepuheen edessä, niin mitä tämmöisen ihmisen, mitkä on ne ehdottomat tärkeät välineet, varusteet, mitkä kannattaa hankkia, ja
miten, siihen niin kuin miten sen kynnyksen saa ylitettyä, että sinne luontoon uskaltaa lähteä? No joo, eikö Suomi käytännössä on niin rakennettu farkut ja kumisaappaat jalassa, niin mä uskon, että joku retkikin onnistuu varmaan ihan jollain tommosilla, niin kuin, mitä löytyy niin kuin ihmisiltä kaapista varusteita. Ja sitten tietysti niin kuin joku lamppu täytyy olla syksy-talviaikaan, mutta että joo, onko Ollilla jotain? No joo, toi on hyvä kysymys ja menen vähän tuohon kumisaapasosastolle kanssa, että sillä jos me Suomeen mietitään, niin varmaan meillä se on